Onko sitten taas tämmöisiä kommelluksia sattunut huoltoajoissa tai jossain muussa tämmöisiä hauskempia? No, se on, kyllähän niitä sattuu mutta en mä nyt hoksaa heti sen kummempia. Se on huoltoajot varsinkin, nehän on ollut semmoisia työtäyteisiä touhuja, mutta siinäkin on ollut se talkootyö sitten semmoinen. Kyllähän siinä kaikenlaista sattuu yläpäteiltä putoamista sun muuta iltasella, mutta ei siinä tuu nyt semmoisia erikoisempia mieleen. Onko tullut eksyttyä muuten täällä? Tämähän on kuitenkin varsinkin alussa silloin, jos ei tunne seutua, niin tänne on helppo kyllä eksyäkin. No kyllä se on, vaikka täällä on ollut kymmeniä vuosia, niin kyllä niitä on sattunut sillä lailla moottorikelkalla eksymisiä, mutta silloin on ollut joku ilma semmoinen, että sitä ei kerta kaikkiaan näe, niin se on vaan ollut onneksi moottorikelkalla niitä eksymisiä, sillä nimittäin moottorikelkalla ajaa niin äkkiä kauas. No siinä ei ollut auttanut muu kuin sitten lähteä omia jälkiä takaisin. Että kyllä sitä sattuu. Se on varsinkin moottorikelkka talvella, ja sitten jos sattuu sumu tai tuisku, niin kyllä sitä on vähän niin kuin 7 sylen vesillä sitten. Että se täytyy tunnustaa, että ei kannata isotella sitä, että lähden kotiin, kun eksyy kyllä. Mutta onneksi on jäljet, jotka näkyy monta kertaa. Tietenkin tuisku on semmoinen, joka saattaa peittää ne jäljet, niin silloin on parempi, kun jää oottelee tuisku selviämistä. Ja joskus sumutunturissa, niin se vähän vie harhaan sitten, että sitten hoksaa, että menneekin eri perin nämä kumpareet tuolla, että pitää palata takaisin tai jotain muuta. No nykyään se on, kun on GPS ja nämä, niin jos ne osaat olla matkassa. Mutta kyllä se kuitenkin, GPS-säkin on semmoinen, jos on patterit ja pitäisi niin ihmisten muistaa ja olla opetellut, kun tänne asti tulee, että on kartta ja kompassi. Ne on kuitenkin ne ainoat, jotka on varmoja. Mitenkäs täällä on näitä retkeilijöitä kulkee ja varmasti tästäkin teidän maiden läpi on mennyt, niin mitenkäs retkeilijöiden kanssa tullaan toimeen? No, retkeilijät aika monesti kyselee, että kannattaako mennä tuota kautta tai tuota kautta. Niin totta kai sitä neuvotaan ja yleensä ottaa, jotka retkellä kulkee, niin kuin minäkin nuorempana. Ne kultahomma kuljin monenlaisille ja pitkiäkin reissuja, niin kyllähän se on viisaanta turvautua paikallisten tietoihin ja yleensä ne on fiksuja ihmisiä ja ne älyää kysyä, jos eivät itse tiedä. Sirkka, sulla on täällä oma valtaus, niin ootko ehtinyt jo siellä paljon kultaa kaivamaan? No, tuolla miesillä silloin aikoinaan kun oli, niin sieltähän me kaivettiin sitä kultaa ja se olikin mukavaa aikaa. Niin, Konnella kyllä. Sehän on nykyään Kulahuolta alueita ja se enää on valtaus nimeltään. Että Sirkalla on, meillä oli tämä kaivospiiri oli minun nimissä ja tuo Miessin kaivospiiri oli Sirkan nimissä ja nyt sitten Sirkka on hakenut ja saanut sen Kulahuolta-luvan noin hehtaarin alueelle sen takia, että se kämppä, joka on meidän kotiin, niin se säilyisi siellä. Että kyllähän se Sirkka on siellä paljon kultaa vaskannut, mutta ei me nykyisen huuhontaluvan aikaa ole vielä edes aloitettu. Jos puhutaan tuosta vanhasta kullankaivuun muodosta, joka oli lapiokaivu, niin kumpi se on parempi vaskaamaan? Se on sillä lailla, silloin kun Sirkka oli töissä, niin minähän sen vaskasin kaikki tulokset ja sitten kun Sirkka oli täällä, niin Sirkka on vaskanut. Ei ole sitä testattu, kumpi parempi on. Se on vähän vaikea testata. Raumalan Nipa minut opetti silloin 82 tuossa Ruitulla, kun kaivettiin lapiolla, niin vaskaamaan sitten. Tehtiin semmoista monttua, kaivettiin, niin mä sitten vaskasin siinä. Ja siinä oli semmoista mustaa, joka ei lähtenyt sitten vaskoolin pohjalta, niin mä sitten sanoin, että kun tuo ei lähde, niin Nipa sanoi, että no annapa vähän sen. Pyöräytti sitä ja pyyhkäsi vaskoolin. Mä sanoin, että se on kultaa, älä heitä pois. Tuo ruutun kulta, siinä on semmoinen ehkä
on tämmöinen kiisumalmi ja se aiheuttaa sen, että siellä se kulta on, se on niin kuin tummunut